Oikein hyvää huomenta. Tiedätte mikä aika, luukku numero 11. Hän kato jeesataan taas tuolta alta. On tämä vielä hyvä pois. Noin. Monster. Ja sitten luukku numero 11 myös säästä samanlaisesta. Monster. Ja sitten meidän puhdistamon joulukalenteri 11 tuossa. Ja sieltähän tuli vihreä omena. Laitan tämän jääkaappiin ja otetaan sitten myöhemmin. Mutta me näemme huomenna vähän erikoisemman luukun parista. Huomiseen!